ei ole näkynyt vielä. Nyt näkyy. Iso ahve, ihan hirveä ahve on. Ihan hirveä ahve. Yes, yes. Hirveä ahve. No niin, nyt lappu tuo aamuvuoroni. Niin pääsee viikonlopun vietto. Kyllä on kuuma, huhhuh, varmaan 30 astelia tuo tänään. Aika hyvä kuitenkin tommonen etelän tuuli, niin 4 metriä sekunnissa, taisi puusket olla joku 8 metriä sekunnissa. Joo, niin se vähän riippuu niin järvestä todella, eikä niin vähäkään, että eikä noita ainakin isoja ahvenia, että kalvella aika vähän on, mutta kyllä niitäkin on, kun sai sen 1,4 kiloa se, että katsellaan mitä tulloa, että pitää lähteä kotiin vaihtaa kamppeet ja vähän huilia ja sitten lähettää baanalle. Toivottavasti kallaa tullut. Mukavat viikonloput. Joo, tervehdys myös tätä järveltäkin. Kyllä täällä taittaa olla se 30 astetta lämmintä. Joutu ottamaan jo takinkin poikkeen. Se on harvinaista, että Krisulta on takki poissa. Silloin on oikeasti jo kuuma päivä. Joo, ei muuta kuin laittakehan tilaukseen, jos ette ole vielä tilanneet tätä kanavaa. Kohta alkaa nimittäin kalakarkelot täällä Krisu TV-kanavalle. Joo, lähdetään tonne Ripatille päin tänne ja katsotaan vähän uusia paikkoja, että jos sieltä löytyisi jotain isompaa ahventa. Ja kuhatkin todella on tervetulleet tätä ruokakallaa lähettää ehtimään. Se on perjantai ja hyvää viikonloppua ja tervetuloa matkalle mukaan. Hyvä on soutaa kyllä myötätuuleen kanssa ja kova. Säästetään vähän akkua. Niin. Kohta ollaan Neulaniemessä, tuolla on Munasaaret. Eikö olisi vaan hyvä appi, niin tuossa vetouistelmaa tuli, niin täällä Neulaniemessä. Niin ei kyllä haukita ja on. On. Hirvunen ahve on. Kahtokke. Nyt ne ovat heränneet. Oi karkas. Oli kyllä hyvä ahve. Pitäis aina haavilla ottaa, mutta haavi oli aika kaukana. Niin jäipi nyt appi, mutta oli aika hyvän kokoinen appi siinä. Jospa noita tänään löytyisi enemmän. Vähän tuulista tänäänkin. Etelän tuuli 4 metriä sekunnissa. Mutta mukava kyllä tuulee vähän, niin ei ole liian kuumakka. 30 astetta tänään lämmintä. Niin mukava tämmönen pikku tuuli. Oh, hyvä appura. Siitä se lähtee. Siitä se lähtee. Pistetään sumppu. Nyt otti kyllä vetouistelemalla. Nyt on iso kala. Nyt on iso. Olisiko hauki? Ei kyllä hauelta tunnu. Olisiko iso ahven tai kuha? En tiedä, mutta on iso kala. On hyvä kala. Kohta ollaan karillakin. Ei vitsi. On kyllä iso kala. On iso. En tiedä, mikähän tää on. Tuolla on nimittäin kiviä, niin ei kyllä hauelta tunnu. Otti yhtäkkiä tuossa keskellä, kun soudin. Ei ole näkynyt vielä. Nyt näkyy. Iso ahve. Ihan hirveä ahve on. Ihan hirveä ahve. Yes, yes, hirveä ahve. Äkkiä ollaan kivillä, mutta olisiko melkein kilo rikki. Hirveä ahve. Katohan siitä. Tuolla on mitään pintakivi. Ihan hirveä ahve. Kaatokki. Kato mikä kala.
Hirveä, yes. Hirveä possu. Jäätävä. Ei ehkä ihan kiloa, mutta on siinä 600. Ei jumaa mikään ahvesi, että just kun puhuttiin niistä isoista ahvenista, niin kyllä täälläkin näkyy olevan. Ei vitsi. Soutu uistelulla nappas, niin Cannibal Craft jigi. Joo, punittaanpa tuo iso ahven, niin on kyllä kommea. Niin ite veikkaisin, että joku 600 grammanen, mutta voipi olla enemmänkin. Kuusattaa grammaa peräti näyttää. Hirmunen possu. On hirveä possu. Kaatukki. On se kyllä iso. 37,5 senttiä. 37,5 senttiä, huhhuh. Siinä on kyllä kommee kalaani. Siitä saadaan hyvä pannukalaani. Loistava kala, loistavassa kunnossa. Nyt taitaa kastua housut, nyt tulee niin iso aalto kyllä, oi vitsi. Miten se nyt rupesi taas tuulemaan? Kyllä tällä pari pisaraa on tullut jo housuun, siis vettä. Oho, sieltä on tulossa kunnon aalto. Tässähän sai suikun vielä niin helppäivän kunniaksi. Katso, mitä maininkeja tulee. Ei oo kovin korkealla tuo laita. Kohta hörppä. Ei. Nyt saat ottaa hauki. Voi olla kyllä hyvä ahven taas. Hetkinen. Voi olla ahven. Kuha. Aika pieni. Kyllä tuo ehkä just mitallinen. Pitää mitata. Ehkä just katsotaan mitalla. Herranen aikaanhan tuo melkein 44 senttiä, 43,5. Yes. Joo, semmonen tuli niin 43,5 senttinen ihan kaunis kuffeliina, että siitä ne kasvaavat vaan ja saalispotti kasvaa myös. Oi, nyt on kyllä hyvä ahve, oi että sen. Tässä kuuntelin niin äijän jonkun niin ääniviestiä, nyt taisi tulla kyllä taas. Ei kai vaan haueks muutu. Ei tää kyllä taida hauki olla, saattaa olla kuha. On iso, oi kyllä kunnon kuha. Huhhuh. Oli kunnon kuha. Äkkiä perään. Kuuntelin äijän ääniviestiä, niin ihan älytön kuhaa niin tuossa karkas. Ei vitsi. Joo, kyllä hyvältä näyttää väliaikatilanne. Niin yksi iso kuffelsoni niin karkas. Ei vitsi. Näkyy kyllä tuossa pinnalla. Ehkä videossa näkyy jotenkin. Niin. Ei se mitään. Tästä ilta niin nuori, että vielä voi tulla noita hyviä kuhia. Että kello on nyt vähän vaille 6. Että nyt ne parhaimmat ajat alkaa. Katsotte, nyt ollaan hyvillä mestoilla. Niin se on, ei pitäisi näppäillä puhelinta samaan aikaan kuin kalastaa. Tuossa just ääniviestiä näppäli ja kuuntelin. Varmaan melkein mikään liian 2-3 kilon kuhaa. Tuossahan tuo näkyy, en tiedä mitenkä näkyy, niin videolla vaan. Joi kyllä harvittaa. Siinä oli varmaan uusi enkkakuha tuossa. Ottaiskohan tuo uudestaan. On hyvä. Jos on appura, niin on hyvä. Otetaan rauhallisesti. Tänne on niin paljon karannut kyllä kaloja, että nyt pitää ottaa rauhallisesti.
Ei jympytä, olisiko hauki. Olisiko kuitenkin hauki, ei pitkään aikaa ahvenia tullut edes. Ei oo näkyä. Olisiko kuvaa kuitenkin. Mikä onko tuo ahve? Onko tuo ahve? Ei kuha. Ihan hyvä kuha. Ei mikään jättiläinen, mutta ruokakuu. Sillä onkin jo kallaa vähän. Kun se oli tämä kuffeliini. Reippaasti mitallinen. Tuossa on vieressä on tuo 4.3. Onhan tuo varmaan 4.5. Jes, ruokaa pöytä. Jep, ihan hyviä kaloja. 4.5 ja 4.3 kuffelsonit niin risuun. Jes, siitä se lähti. Vielä olisi vähän aikaa kalastella ne auringonlaskuun. Nyt tulee kunnon aalto. Kastutaankohan myö täällä? Miksi ne kalat on aina missä tuulee? Siellä istuu kaksi lokkia niin kivempään. Äsken me jättiin Karille aijaa. Tarttu se jumbo-ahven, niin mitäpä siinä teet, ei paljon ankkuria heittämään. Tänään kaksi hyvää ahventa jo karannut, niin hyvä, että tuo suottiin kuitenkin. Melkein 700 grammanen ahven se on. Se on kesän niin kolmannes isoin koskaan. Loistava kala. Hyhyy, tää tulee kota merisairaaksi. Keikkuun. Oli jo tyyntynyt tuo tuuli, että nyt rupes uudestaan tuulemaan. Mutta oikeastaan hyvä, niin aktivoitu taas nuo kalat. Joo, en täällä. Välillä tulee tämmösiä ihmepuuskia, niin nostattaa vähän aaltoja, kun tuota etelästä tuulee ja tuonne on aika iso aukee. Mä oon tässä vielä kuivana pysynyt. Nyt rupes taas vähän tuulemaan. Ihan hyvä appi. Ei mikään jättiläinen, mutta kyllä nää kelepaa. Tänään varmaan tulee kyllä ihan hyvä suolis. Tuossa oli pientä taukoa, että ei kalat syöni, mutta nythän nuo taas rupes syömään. Kun rupes tuulemaan taas, se jännä. Rupes tuulemaan taas, niin silloin rupes taas kalaa syömään. Tuossa oli tyyntä, niin oli ihan hiljasta. Jotenkin se aktivoittaa. Alkaa pohjaeliöt elämään, kun tuulee enemmän. Tuuli tuo tuuri ja se on kyllä nähty tänne. Oi vitsi, nyt otti. Näyttäköhän tuo tärpi. On varmaan kuha. Nyt on varmaan se enkkakuha. Sen verran kova tärppi oli, että varmaan oli kuha. Kunnon tärppi. Kyllä lähti koko vapaa kädestä. Kyllähän tuo kuitenkin hauempu liikaksi kiertyy. Hauempu liikaksi kiertyy. Sivusta ottanut kiinni, niin vähän isommalta tuntuu. Kyllä muuten toimii hauelle. Jos joku haukia haluaa, niin tämmösiä sirppipyrstöjigejä vaan kuule. Kyllä ruppee haukia tulee. Nyt oli niin jäätävä tärppi, että voi olla kuha, mutta haukiakin tietysti on. Ois nyt se ennätyskuha tämä. En tiedä kyllä onko kuha. Voi olla kuha, iso kuhakki. Älä nyt karkkaa vaan. Iso kuha tai sitten on hauki. Nyt on varovasti. Kyllä se ehkä on se hauki sieltä.
siellä se hyppäs. Vapaa ihan mutkalla. Sinnehän se meni. Joo, semmonen 1,5 kilon pulikka niin oli vetänyt niin luukkuun, niin tuo jiki oli pakko niin tappaa ja ottaa tämän ruuaksi, niin siitä tehdään sitten vaikka jotain haukipihviä. Yes. Näinpä. Kannattaa todella lähteä niin uusille paikoille niin kiertelemään ihan niin jonnena ja uunona, että kyllä joskus ne palkittaa. Niin täällä ollaan todella ihan uusi apaja, tämmönen saari tässä takana. Ennen Ripatiselkä on tuolla päin, niin en nyt muista mikä tämä saaren nimi on, mutta tässä on semmonen penkka, mihin tulee niin etelän tuuli tuolta ja siihen työntää kallaa. Niin siinä niin soutu-uistelulla nappas niin melkein 700 grammanen aave. Se on kesän enkka ja top 3 avovesiaaven koska. Yes. Olisikohan nyt tässä kuffelussa, niin ei taas on hauki. Nyt on kyllä hauki. Sen verran iso pitää kyllä huovilla ottaa. Kyllä on haukia, haukia. Saisiko tuon vappautettua? No, se lähti nätisti. Siinä on kilo. Oi, oi, oi. Mikä ahve? Onko ahve? Mikä ahve? Laitan tommosen ötökkäjikin, mikä kiinnostaa. On ahve ilmeisesti. On hirveä ahve. Siellä! Jes, katkee mitä oli löytetty. Toinen hirveä ahve. Laitan kato tommosen Kiinasta tommosen ime ötökän, niin sillä tuli. Siinä on jo 400 grammaa. Jes. Joo, sieltä tuli taas ihan hyvä appore, niin joku 400 grammanen oiskohan, niin tommosella Kiinan niin ihme ötökkä jikillä, että viime syksynä hommas, yes. Oho, siellähän on appore. Oi, hieno. Hieno ahve. Nyt taas löytyy taas. Semmonen. Kallameren ahve. Normaali. 150 grammanen. Otti tuosta ihan veneen vierestä, niin kokkelanpa pilikkityylillä, niin tulisiko toinen. Ottaa kyllä äkäisesti nyt. Taas. On hyvä. Karkas. Voi harmi. Nyt taas löytyä ahvenparvi. Tästä se kyllä se jumpoahvenkin tuli, että on sillä varmaan isojakin seassa. Heti otti. On hyvä. Katokki. On se mukavaa. On se mukavaa, pojat. Tää on ihan tappopeli kyllä, tää Savage Gary. Lissee vaan tuntuu, että nyt on kohillaan kala. Ihan kauhea syönti. Olisiko kun tuo ilma, niin luvattiin, että vaihtuu taas ihan dramaattisesti, että kylmenee, niin tuntuu, että nyt on kalat syönnillä. Tulisko lissä? Kyllä mukava ilma. Tämän kesän lämpimin päivä, mutta tuo tuuli kyllä auttaa tällä järvellä, että ei ole niin hirveän kuuma. Hyvät kalat kyllä tullut, mutta harmittaa, no, kaksi isompaa ahventa ja yksi kuha, saattoi olla enkkakuha taas. Niin tämmöstä se kalastus vaan on, tälleen kun yksi koukkusella jigillä niin kalastaa, niin ei ne oikein aina pysy. Niin. Tää on kyllä aika tappopeli, Savage Gear, niin Cannibal Craft.
Tuolla on kyllä tullut nyt hirveitä saaliita. Tässä on muitakin kokkelu, mutta tuntuu, että tämä on kyllä se, mikä toimii. Kannattaa kokkella todella eri igejäkin ihan rohkeasti vaan. Hyvä ahve otti sirppipyrstöä. Ihan hyvää koko. Kannattaa vielä vähän vaihtaa, jos ne kalat tottuu siihen samaan jigiin, niin kun vaihtaa erinäköisen, niin kiinnostus yhtäkkiä herääkin. Katsotaan, tulisiko toinen. Tässä on edelleen samassa paikassa, niin tuolta työntää etelän tuuli työntää tähän täkyä ja sen mukana petokallaa. Niin tässä ollaan todella ripaatin lähellä, tuossa on pari saarta ennen ripaatin selkää. Joo, pistin sirppipyrstöisen jikin, niin heti tärräs kiinni. Kyllä kannattaa vielä vaihella. Taitaa olla ihan hyvä kuffa. Kuffeliini. Kyllähän tuo haukihan tuo näkyy olevan kuitenkin. Hauet kyllä tykkää näistä sirppipyrstöistä, se on kyllä huomattu. Pieni pulikkahauki. Miettinytkin, missä ne hauet oikein on. Semmoinen. We are on. Hyvä appi taas otti. Onneksi tuo tuuli vähän tyyntyi todella, että myös housti ja sukatkin vähän kastui. Kyllä, kaatukki. Eipä ole tämmösiä ahvenita näkynyt vielä tänä kesänä. Juhannuksen jälkeen ne karkelot alakka. Yes. Ahven tullu. On kyllä kauniita ahvenia täällä. Vähän vaaleempia. Tänne otetaan todella vaikka purkkikaloja, niin ei oo hirveesti kallaa pakasteessa. Ja taas kiinni. Samassa paikkaa kuin se jumboahvenkin. Tämmönen saaren kärki tässä, niin kivikkoa ja matalaa tässä. Ihan hyvä ahven tämäkin. Ruokapöyttö. Noniin, joku sintti taas tulossa. Oli kyllä mahtava se jumboahven. Kesän eka jumboahve. Semmonen aika pieni. Oho, aika isoja aaltoja. Meinaa tulla jo laidan yli aallot kohta. Hyvin melkein kastuu täältä, kun ankkurissa on vene, niin isoja laineita, että hörpsää yli melkein. On taas hyvä appi. Nyt taas löytyy appimesta, niin on hyvä. On äkäinen ja on hyvä. Kyllä, nyt on hyviä. Tämän kesän isoimpia appuroita löytyy nyt. Kyllä se vaatikin taas pitkän matkan. Täällä ollaan taas lähellä ripatin selkään. On hyvä. On hyvä appi. Nyt pysy kiinni. Tuosta poutlippaamisen. Oi, on kyllä hieno. Nyt on pannukarkeita pojat. Nyt löytyy. Yes. Hyvä appi. On hyvä appi. Pysy kiinni. Oi, kaatu. Oi. Irtos. Oli kyllä hyvä appi. Seminas lähtee haavi kävelemään. Kyllä, tässä ollaan Neulaniemeen vielä menossa, kello on 8. Kokkellaan vielä niin joku tunti siitä, jos jotain tulee. Hyvä apaja kyllä tää uusi mesta. Kannattaa kokkella uusia apajia rohkeasti. Katokke, hyvä appura vielä Neulaniemestä. Siellähän hyppäs hauki.
No niin. Ilta alkaa kääntyä lopuilleen. Siellähän tuo Ripatin selkä on, niin tässä Neulaniemessä vielä pyörin vähän aikaa, niin hyvät kalat tullut vaihteeksi taas, niin kesän paras suoritus, että joka reissulla se krisu tekee paremman tuloksen. No niin, siellä on jotkut menossa niin yökallaan Ripatin selälle. Itelläys tässä jo kotti. Nythän tuo tyynty olisi loistava ilma täällä, mutta sen verran kyllä väsyttää, kun uomuherätys oli niin uomuvuoro, niin puoli viieltä, niin hyvä lähteä kyllä leppäämään. Onhan meillä tuo pieni kylmä laukku niin ihan täynnä kalla. Hyvä, että mahtukkaan kalat sinne. Joo, aurinko alkaa olla maillaan, niin kyllä loistava päivä oli, että tässä vähän vielä tässä isäntä nimisen saaren luona vähän heittelee ja sitten lähdetään kotiin. Katsotaan toki vielä kaloja lopuksi tuossa, että kovaa saalis sieltä tuli. Mutta harmitti kyllä ne karkutukset, että pari puolen kiloa appuraa karkas ja liekö tuo olisi parin kilon kuhaa ollut. 60 kuhaa mikä karkas. Semmoista se on kalastus, niin joku sille vielä kävi tirskauttamassa. Joo, eiköhän se ollut siinä, niin sieltähän tuli jäätävät kalat kyllä, että olisiko taas kesän paras kalan saalis, että on kyllä aikamoista ollut tämä kesä, että siinä on, pitää kotona vielä mitata paremmin tuo aave, mutta on kyllä iso. Sitten on pari mitallista kuhaa, 4-3, 4-5 ja sitten on tuo hauen pulikka, niin piti ottaa, kun oli vetässyt niin kitaa. Sitten on joku lähellä 400 oleva ahve ja sitten on muutamia 200-150, että ihan hyvät kalat. Että eiköhän tää ole tässä taputeltu nytten, niin lähdetään kotiin ja itellä kesäloman viettoon, niin viikon lomaa niin itellä, niin katsotaan mitä keksittään. Mutta loistava päivä oli kyllä. Uusia apajia kannattaa käydä ehdottomasti. Vaihtakaa niitä jigejäkin. No niin, tässä Munasaarilla ollaan Neulaniemessä, niin auringonlasku aika kotiin menossa. Ei enää syönyt kalat, niin hyvä lähteä kotiin. Onhan tulla niin kylmälaukku täynnä kallaa, että pieni kylmälaukku niin hyvä, että mahtui kalatkaan. Muutama karkuutus oli, että mitkä kyllä jäi harmittamaan ja tuo sitten nälkää lisää niin tuleville reissuille. Kyllä, siitä se lähtee ja viikonloma tässä itellä on, niin katsotaan mitä keksittää, niin nähdään sitten seuraavalla videolla. Se on moi!